Ihmiset kritisoi sanomisia kaikista mielipiteistä, tuli ongelmiin ratkaisuu, voitin keksi aina muiden. Kysymyksiin aloin laittaa pelkästä emojii, eikä tullu enää loukkaantumisia, kun ne on niin tulkinnanvaraisia, siksi laitan pelkästä emojii. Sano mulle moi, laita sulle vilkuttavan käsi hymiön. Sano mulle mikä mua vaivaa, laita räjähtävän pää hymiön. Ja en puhu, en tekstaa, en soita viestin pelkillä emojil. Ja jo. Sano mulle moi, laita sulle vilkuttavan käsi hymiön. Sano mulle mikä mua vaivaa, laita räjähtävän pää hymiön. En puhu, en tekstaa, en soita viestin pelkillä emojil. Ja sananvapaus tietii, mutta se ei estänyt mua näyttämästä mun tunteita. Kännykkässä iso kasa emoji, että niillä ilmaisen mieliala tehokasti, eikä mihinkään sanoja tarvii, kunhan opit lukemaan sanomaani. Jo, jo. Sano mulle moi, laita sulle vilkuttavan käsi hymiön. Sano mulle mikä mua vaivaa, laita räjähtävän pää hymiön. En puhu, en teksta, en soita viestin pelkillä emojil. Jo. Sano mulle moi, laitan sulle vilkuttavan käsi hymiön. Sano mulle mikä mua vaivaa, laitan räjähtävän pää hymiön. En puhu, en tekstaa, en soita viestiin pelkillä emojil. Jo, jo. Sano mulle moi, laitan sulle vilkuttavan käsi hymiön. Jo. Sano mulle mikä mua vaivaa, laitan räjähtävän pää hymiön. En puhu, en teksta, en soita viestiin pelkillä emojil. Jo. Sano mulle moi, laitan sulle vilkuttavan käsi hymiön. Sano mulle mikä mua vaivaa, laitan räjähtävän pää hymiön. En puhu, en tekstä, en soita viesti pelkillä emojilla.